Päättärit on ylihuomenna, jokainen meistä tietää mitä se tarkoittaa. Tosi moni meistä lähtee nauttimaan alkoholipitoisia juomia, oli sitten 18 tai ei. Mä ajattelin kertoa sulle storytime siitä, mitä mun silloin kun päättärit meni suoraan sanottua ihan vituiksi. Tykkää tästä videosta, niin sun päättärit tulee mennä seuraavat 5 vuotta ihan vituu hyvin. Mutta joo, mennään suoraan asiaan. Elikkä siis pientä backstoria. Mun paras kaveri oli tällöin, sanotaan nyt vaikka Jimi. Se on se feikki nimi. Jimi on vähän semmonen ihminen, että aina kun sen kanssa lähtee pihalle, niin sattuu ja tapahtuu vähän kaikkea. Me ollaan oltu Jimin kanssa monta kertaa tekemisissä poliisin kanssa ja tehty kaikkia tyhmää. Mutta kuitenkin asia oli semmonen ihan vitun lämmin kesäpäivä. Koulut oli just loppunut, mä mietin, että mitä mä tein illalla. Sitten mun kännykkään tuli viesti, keltäpä muutakaan kuin Jimiltä, että tuu käymään. Mä laitoin sille, että ok. Mä tiesin, että jos mä lähden Jimiin mukaan, niin ei voi tapahtua mitään muuta kuin jotakin ikimuistosta. Ja totta kai mä olin messissä. Ja sovittiin Jimin kanssa tapaamispaikaksi meidän koulun piha. Mulla oli näihin aikoihin semmonen ihan vitu hieno rieju, niin mähän päätin sillä lähteä sitten sinne koulun pihalle painattamaan. Kun mä saavuin sinne koulun pihalle, niin mä huomasin, että Jimi oli jo siellä. Ja sillä oli joku muovikassi mukaan. Mä kysyin Jimiltä, että mitä tuolla kassissa on, vaikka oli se nyt ihan selvä. Alkoholihan siellä oli. Jimi kertoi mulle, että illalla olisi kotipileet, johon tulossa paljon tyttöjä. Mä olin tästä ihan innoissa, vaikka en mä naisille uskaltanutkaan puhua. Me päätettiin nauttia muutamat kaljat siinä ja lähteä sitten pelaa pleikkaria Jimin kämpille. Se oli virhe. Matkalla kotiin me huomattiin, että meillä on Maija perässä, ja sehän tietenkin pysäytti meidät. Jimillä oli ne vitun juomat siinä sen pussissa vieläkin. Kun se Maija tuli siihen, se kysyi suoraan, että ootko te juonut, koska haisee vähän alkoholi. Mä oon huono valehtelemaan, että mä myönsin suoraan sille, että mä oon juonut muutama. Mutta Jimillehän tää ei kelvannut. Se lähti pinko ihan saatana lujaa mettä. Mä voin katsoa, että oot se tosissas. Mutta ei se niitä poliiseja hirveämmin haitannut. Ne puhallutti mut ja totesi, että taluta kotiin ja äläkä ajaa enää kännissä. Ja mä sitten talutin tänne Jimin kämpälle, ja kun mä pääsin sinne perille, mä huomasin, että eihän Jimi edes oo siellä vielä. Mä koitin soittaa sille, että se ei vastannut mulle. Tässä vaiheessa mä tajusin, että tästä illasta ei tuu kyllä yhtään mitään, mutta en mä ois voinut uskoa, että silleen kuitenkaan päättyi. Pahin oli vielä edessä. Mä sain kuulla, että mun sen aikana ihastus Pinja oli tulossa myös sinne kotipileisiin, ja mä olin siitä ihan innoissa. Mä tiesin, että mun on pakko saada alkoholia verran, että mä uskallan mennä puhumaan sille. Mä sitten otin sitä Jimiä joku pari tuntia sinne sen pihalla ennen kuin mä päätin lähteä etsiä sitä. Mä kerkisin ajaa kilometrin takaspäin, kun mä huomasin, että siellä se Jimi makkaa puskassa. Se oli vittu sammunut sinne. Tässä vaiheessa niihin kotipileisiin oli enää tunti aikaa. Jimi oli juonut meidän kaikki juomat, enkä mä tiennyt, että mitä mä teen. Mä sitten päätin laittaa tämmösen paikallisen nipariryhmään viestiä, että tuokaa nyt saatana joku mulle alkoholi. Ja sieltähän joku spurku sitten vastasi mulle, että sillä olisi 40% viinaa. Sehän kelvasi mulle hyvin. Mä sovin sen niparin kanssa, että se tuo sen viinapullon siihen Jimin luo, niin mun ei tarvii jättää sitä yksi. Mä sitten oottelin sitä niparia siinä joku 45 minuuttia, niin se tuli siihen paikalle. Sillähän oli se viinapullo mukana, mutta mä huomasin, että se viinapullo oli avattu. Mä en tiedä, oliko se juonut sieltä ja laimentanut sitä vedellä, vai mitä se oli sille tehnyt. Mutta nyt ei ole muuta vaihtoehtoa eikä ostaa se pullo kuitenkin. Mä annoin sen niparille mun hikistä viimeiset 20 €. Tässä vaiheessa Jimi oli alkanut pikkuhiljaa heräilemään, mutta se ei pysynyt vielä pystyssä. Me päätettiin kuitenkin, että me lähdetään kävelemään jo sinne bileisiin päin, kun meillä oli enää 15 minuuttia aikaa. Mä ahistaa yleensä olla paikassa, missä on paljon ihmisiä pienessä tilassa, joten mä päätin vetää sen koko viinapulloa huiviin siinä matkaa aikana. Kun me päästiin siihen bilepaikan pihaan, mä ajattelin, että enhän mä oon vielä yhtään kännissä, että miten mä uskallan mennä tonne sisälle. Me päätettiin Jimin kanssa, että me mennään sinne takapihalle ja oottelemaan vähäksi aikaa, että alkoholi alkaa vaikuttamaan. Me istuttiin siellä takaterassilla joku puoli tuntia, ja musta tuntui vieläkin, että mä en olisi yhtään kännissä. Sitten Jimi sanoi, että meidän on nyt pakko mennä tänne sisälle, ja kun mä nousin seisomaan, niin sitten se hittas. Tän jälkeen mä en ite muista tilanteesta mitään, mutta mun on kerrottu jälkeenpäin, että mitä tapahtui. Elikkä siis mä päätin, että mä vaan kävelen sinne kämpään sisälle, ei mun tarvii mitään koputella tai pimpotella. Se kämpän omistaja katsomaan vähän vinna, että kuka toi luulee olevansa, kun me ei tunnettu toisia vielä silloin. No mä sitten kävelin olohon se ilman, että mä sen enempää kattelin, että ketä tai mitä siellä oli. Ja sitten kun mä istuin sinne sohvalle, ja mä onnistuin istumaan niitten kissan päälle. Joo, ei sais nauraa, mutta se kuulostaa ihan vitun koomisella tällä jälkeenpäin. Joo, se kissa ei onneksi kuollut siihen, kun mä istuin siihen päälle, mutta se rääkäsi silleen tosi isosti, että kaikki meni ihan hiljaiseksi. Joo, ei siinä vielä mitään. Se kämpän omistaja kävi vaan sanomassa mulle, että koetapa vähän rauhoittua, ettei tuu enempää vahinkoa. Joo, mä huomasin, että Pinja kattelemaan keittiön puolelta.
Ja mähän se tietenkin päätin lähteä kävelemään sen tykö. Sitten kun mä nosin ylös siitä sohvalta, niin mä onnistuin horjattamaan ja tiputtaa niitten telkkarin lattialle. Sitten kuului ihan jäätävää pamaus ja sitten se kämpäomistaja huusi mun, että nyt painat vittuun tästä kämpästä. Joo, mä lähdin siitä sitten aika nopeasti pihalle. Tän jälkeen Jimi päätti, että se lähtee taluttaa mut kotiin, koska mä olin semmoisessa kunnossa, että se ei tiedä, että olisinko mä oikeasti selvinnyt edes kotia asti. Mä pääsin kotiovelle, vaan muistin, että mun mutsi on siellä sisällä. Ja mä ajattelin, että kyllä mä pystyn esittämään selvä, että ei se arvaa mitään. Mä luulen, että mulla meni hyvin se esitys. Mutta seuraavana päivänä mä sain kuulla mun mutsilta, että mä olin mennyt kaataa portaissa 1 000 000 kertaa. Voin sanoa, että ensimmäiset 2 viikkoa kesälomasta meni sitten kotona istuessa. Joo, tämmönen tarina tällä kertaa. Paina tykkäsit, jos tykkäsit. Jos sun mielestä oli ihan paska video, niin kommentoi se alas. Mulla ei mene tunteisiin suora palaute. Mutta joka teillä on taas ensi jaksossa. Moro!